semmonen 70 tonnia. Ja hilti. No ne, kyllä. Ja se sit vaan pesä. Just. Kaksi tulipesä tonne ja toinen, täällä on toinen puoli. Nyt yksi lämmittäjä hoitaa nää kaksi ja toinen lämmittäjä noin viereiset kaksi. Sillä on oma hiilisäiliö tuolla toisen puolella. Ja tuo mittari remontissa. 16 000 litraa vettä per kattila. 600 kiloa hiiltä tunnissa. Koko ajan lapio näin. Sitten slakit ja tuhkat otetaan pönttöihin ja hissataan ylös. Kaadetaan mereen. Korvaus ilma tulee näistä täällä raakitorvista. Palamis ilma. Kattilaan. Meillä on tyttökin täällä, tämä Rose the Riveter. Sehän se kuuluu se amerikkalainen laivanrakentaja nainen. Nyt tää tulee yläkerrasta komentosillalta. Ja sitten mä täältä vastataan, että on ymmärtänyt asiaa. Panee seis. Sitten mä laitetaan seis, niin se on ylänäyrä. Tässä on päähöyry. Venttiili, mistä päädetään höyryä sille koneelle enemmän tai vähemmän. Säädetään se kierroslukko. Sitten suunnanvaihtolaitteista, mikä höyrykone muuttaa luistikoneen etukäynnille tai takakäynnille. Luistit siirtyy niin, niin höyrykone lähtee pyörimään takasuuntaan. Kampiakselin päässä on potkuri. Höyrykone pyörii yhtä kova kuin potkurikin. Ei ole vaihteistoja tai vaihtolaitteja.